Meni. Otetaan heti seuraava sisään. Toivottakaa tervetulleeksi Karjalan Gandalfiin. Yeah, I salute you, Paasoin. Sori, jäi remeleistä kiinni johonkin paikalliseen eineen. Okei. Okay. Hei, kiva kun ehdit ja ootko suoraan Karjalasta tulossa tänne? Ei kun Tuonelasta. Okei. Okay. Piti käydä hakemassa Viikatteen Kalle kotiin. Ja Sam lyrikoita and. Joo. Mua vähän mietityttää, miten sinne Tuonelaan oikein niin kuin pääsee? No linkkarilla. Sinne menee bussi numero 666 Skinnarilasta. Ja hummerilla pääsee and. Siellä on kiva ajella, kun siellä on niin jylhät maisemat. Kato, tarttu remeleihin tällainen tuliainen Tuonelasta. Kiitos. Mikäs tää on? Se on kirkan sääriluu. Kalle voitti sen sököringissä. Siellä voit teettää sit vaikka poikkihuilu vaimolle, taikka kynätelineen. Kiitos, joo. Mulla ei siis vaimoa kyllä ole tällä. Mie voin lainata, kerrot vaan montako tartteet. Mulla on reservaatti Lemillä. Ja Vantaat löytyy ääntä. Aha, mutta eikö toi ehkä aika sovinistista? Ei ole, hei. Mie haluun nyt antaa kaiken tukini julkisesti kaikille seksuaalivähemmistöille. Yksi vähemmistö varsinkin on lähellä sydäntä, nimittäin naiset. No siitä hyviä, että no pörrösiä ja pehmeitä ääntä. Joo. Kiva katsoa, kato kun ne menee. Kimmeri pyörii siellä. Niin. Mitäs muuta sun viikkoon kuuluu? No. Torstaina mie heräsin Viikatteen Kalle sohvalta ihan hirveeseen aamusterssiin. Aamustressiin? No niinhän mie sanoi aamustressiin. Joo. No mikä se auttoi? No, Kalle ehotti, että lähetään sieneen. Näin kävi. Se oli virhe. No te menette ulkoilemaan. Mikä siinä on nyt virhe? No se luonto itsessä. Kato, siinä oli kaikkein värei. Ilma oli raikasta. Tuli hyvä fiilis. Ei aistanut yhtään. Oli pakko lähteä äkkiä haneen. Joo. Okei, no mihin te menitte sitten? No takas Kallelle tietty. Keitettiin kahvit ja pursotettiin siihen sinappiin. Pursotte sinappia kahviin? Miksi? No siksi, kun se on niin pahaa. Okay. Sit pantiin Sepultura soimaan ja sen myötä siinä sit pikkuhiljaa eheydytti takaisin mustiin. Iltapäivällä ahisti ihan kybällä. Ja vititti ääntä. Okei, no mut sehän oli kiva sitten. Mm. Pakko vielä ehkä jatkaa, mikä siinä Tuonelassa niin paljon kiinnostaa sua? Niin. Kaipa se on se lopullisuus ja pohjaton kaipuu, mikä puhuttelee miestä. Kuulet sen, mitä se puhuttelee? Tuonelan koivut, lehdettömät, kuiskivat meidän kahden nimeä Paasoin. Kuulet sä, miten minä näen herkistymään, joku Samuli Putro? Ei se ole niin vakavaa. No on se vaikene pukumies, nyt puhuu rock! Yeah! Kiitoksia Karjalan Gandalf.